Ödax. Röyhkeä, rohkea, uhkarohkea. Sellaisia oli päivän mittaiset polkupyörämatkat 130 vuotta sitten Euroopassa. Ja sellaisia ne on näköjään yhä täällä Pohjolassa. Kantasana on sama kuin englannin audacious. Onkohan se sama kuin tyhmä pyöräily? Tervetuloa pyöräilyn ystävä. Tänään on lauantai 20. huhtikuuta 2024. Tänään pyöräillään Espoo Brevet 200 kilometriä. Ödax Club Parisien raamittaa ja valvoo näitä tapahtumia. Ja tänään tapahtuman muotona Allure Libre, eli vapaata vauhtia. Onko se 13,5 tuntia aikaa selvittää 200 kilometrin brevet. Mun maantiepyörän nimi on Fitz. Fitz saa jäädä tänään vielä talliin. Se pääsee breveteille sitten vähän myöhemmin. Ja tän mun gravelpyörän nimi on Grits. Ja on kyllä tyytyväinen kalustovalintaa tänään. Tässä on 35 milliset kumit. Schwalbe G1-it, 50 PS siitä painetta, toimii ihan hyvin. Pikkasen on vähissä noiden vaihteiden kanssa. Ylämäkkiin löytyy kyllä kevyttä, mutta alamäkeen löytyy vähän liiankin kevyttä, mutta otetaan ne alamäet nyt sitten palautumisen kannalta, niin ihan kivasti tää menee. Tän brevetin piti olla se, jossa mä lähden etsimään brevettivauhdin tehoja 150 ja 170 wattin väliltä, mutta näissä olosuhteissa ei nyt oo tehomittausta, on vaan toi syke. Ja se on itse asiassa aika mukava. Kattelee vaan, että pysyis tuossa kakkossykealueella ja ottais mäet sen verran iisisti, ettei nyt liian kauan oo siellä kolmosella. Ihan lepposta, mukavaa peruskuntotekemistä. Aivot jääty. Onneksi ei voimansiirto jäätynyt.
tullaan pois Vihdin kirkon kylästä. Edessä maantie kohti Kanta-Hämettä. Vettä tiellä. Ei onneksi sen enempää. Mutta aika liki meinaa olla. On se hieno olla tien päällä kerta kaikkiaan. On 3 tuntia tultu tuolta Lähdöstä. Jossain Vihdissä ollaan edelleen ja aurinko paistaa näköjään tällä hetkellä. Välillä pitää ottaa potkia jäitä pois pyörästä, että voimasiirto toimii ja näin, mutta täällä me painetaan mene kohti Kanta-Hämettä keppana kellaria ja kontrolli 1. Jos lakkaa polkemasta, niin keskio jäätyy kiinni. Se heti menee tahmeeksi, jos ei polja 1 sekunnissa. Mutta semmoista. Kuuluuko? Tässä olisi kuule slash-juomaa. 7 € lasillinen. Täällä olisi 2-3 lasillista. Ei tuu mitään. Ei tuu mitään täältä. Ei auta. Pakko jatkaa. Nyt on 4 tuntia Lähdöstä. Ollaan täällä Karkkilan tällä puolella, yleisten teiden ulkopuolella. Jollain luonnonkauniilla alueella. Mulla vielä vaihteet suurin piirtein toimii. Kaverilla toimii enää 2 vaihdetta. Kaikki muut vaihteet on jäässä ja ketjuhan ei suostu niille sitten menemään. Äsken pysähdyttiin taas irrottamaan jäätä pyörästä. Lisäsin 1 kerroksen lisää vaatetta. Kohta käännetään Saarijärven tielle oikealle. Tuossa oli äsken 1 nyppylä ja sitten mä rupesin miettimään, että oliko se ylämäki, Kärkölän ylämäki. Ei kuule ollut. Se on tässä näin. Tässä olisi 14% lupas toi liikennemerkki. Ei kai siinä. Pyöritellään ylös.
Se odottaa kiltisti. Semmonen nousu Kärkälässä. Kakkostien risteykseen. Eväitä menee hirmu vauhtia, toisin kuin matka. Ja näin saavutaan Keppana kellarille, kontrollille numero 1. 92 kilometriä. Osa vaihteista on menetetty, koska takaratassa on tämmönen jääkiekko. Ihan ok menee. Rasitustaso fyysisesti 5/10 ja henkisesti samaten sama 5/10. It's different. No nyt on viimeisen päälle. Poljetaan vasta tuuleen. Vaihteet ruksuttaa. Takaratas on niin jäässä, ettei ne ketjut pysy paikoillaan. Kiitos pyöräilyjumalat. Nyt tarjoilee parasta. Ollaan Hämeen Härkätiellä. Eikö se meidän teki niin? Siis lähdettiin kontrollilta 40 minuuttia sitten. Ja siis tää jääongelma, tää on todella paha. Tää on akuutti, pitkäkestoinen ja vakava. Tää nakertaa pyöräilyn iloa. Mulla oli laskelmissa 3200 kilokaloria, eli 800 grammaa hiilihydraattia varattuna tälle matkalle. Ja sit mä heittelin kasseihin vielä vähän lisää. Ja nyt on silti käymässä niin, että ne on loppumassa kesken. Ei se nyt oo ihme, kun tää reissu vaan kestää ja kestää näissä olosuhteissa. Niin meneehän täällä nyt ruokaa. Mutta tyytyväinen saa olla siihen, miten on onnistunut syömään. Täytyy jatkaa loppuun asti ja sieltä ABC Masuunista niin ostaa lisää ruokaa, että jaksaa kotiin saakka.
Aurinko paistaa ja lunta sattaa. Taitaa tulla kesä. Ai ai. Randonöring. Ihan hyvin menee. Tuossa toinen kontrolli 160 kilometrin kieppeillä. Se ABC Masuuni Karkkilassa. Just äsken tuli Karkkilan viitta 14 kilometriä. Se tuntui musta pikkasen väärältä, että mun mielestä siinä olisi pitänyt lukea vähemmän. Kyllä tässä nyt vähän alkaa olla jo semmonen polkenut olo, kun ei ihan purematta niele tuommoista 14 kilometrin kylttiä. Mut muuten homma toimii. Pyörä rokkaa. Vaihteet ei rätise. Mene jätä vaan tähän tiskille, mä laitan roskiin, mulla on täällä. Okei. Siihen vaan heität ihan reilusti, mä heitän roskiin ne täältä. Kiitos. Näin. Hyvä. Kello on 19.37 ja jos lähdettiin tosta ABC Masuunista painaa kohti Espoota. Saatiin tuulikaapissa sulatettua pyörät ja nyt on ihan kummallista ajaa toimivalla pyörällä, jossa ei ole pari kiloa jäätä kiinni. 10 tuntia alkaa olla jo lähdöstä kulunut. Näin sitä voi aikaa mennä 200-sellakin. Ihan kunnolla. Mut mikäs tässä? Pyörä toimii. Kaikki vaatteet on päällä. Eväitä on vielä vähän jäljellä. Pari kaakkauta lämmittää tuo vielä, niin tuoreilla voimilla hyvä pahtaa menemään kakkostien laitaan. Oispa maantiepyörä nyt. Tässä 200 kilometrin hujakoilla on tainnut löytyä kineettisen ketjun heikoin kohta ja se on alaselkä. Toki tää ei ole se pyörä, joka on laitettu BikeFitin mukaisiin mittoihin. Et voihan siinäkin olla jotain, mutta pyörä tuntuu kyllä hyvältä. Ei siinä mitään. 12 tuntia sitten lähdin kotoota polkemaan. Ja täällä on tarjolla maagista 120 laitaa. Alle 20 Pempöinen sellille. Aletaan lähestyä lähtöpistettä.
Hei vilpitön kiitos kaikille kanavan tilanneille. Nimittäin edellisen videon, tän maantiekauden avausvideon jäljiltä, niin tilaajamäärät tuplaantuu. Iso kiitos. Nyt on brevetin taikaa. Sitä on ihan maaginen systeemi. Aurinko laskee ja on kuutamoa ja oli jotain järviä tossa äsken. Kyllä kelpaa. Ei ne pyöräilyjumalat sittenkään meitä unohtaneet. Piti vaan olla pitkämielinen. Vähän röyhkeitä väittää, mutta en maltais lopettaa. Boom! Oh. Fuck, there's a flat. Että semmonen tilanne. En ala kyllä täällä rengasta enää vaihtamaan 3-14 tunnin pyöräilyn jälkeen. Nyt rupee riittää. No mut onneksi pääsin maaliin ja oli jo loppuverkkaa tekemässä Kehä kolmosta kotiin. Nyt odotellaan taksia tässä ja päästään sitten nukkumaan. Hyvä reissu, kannatti lähteä. Kiitos kun kattelit. Tämmönen video ja reissu tällä kertaa. Palataan asiaan seuraavalla videolla. Siinä olisi määrä olla sitten toi B300 Lohjanjärven uimakoulu. Hyvää jatkoa.